tässä on Kroutopeti-erotusta ja minä rastaan tässä Kroutopeti-erotusta, että tänään myyn sellaisen maan kuin David Gig Farm Rovissa ja tulkaa vaan ostamaan ja käymään katsomassa. Siinä on kaikkea random farmikamaa ja jotain rarekamaa ja viikon ei mitään. Niin viikon Smallokki on voittanut Nubesta. On voittanut arvottu. Se, niin tänään arvotaan se Smallokki voittajalle. Että kysykää kommenteissa, että mitä Oveneri käytti ennen kuin hän myi sen 12 VL, tai ennen kuin hän myi sen 12 VL. Kertokaa kommentteihin. Se olisi moro.